We have reason to believe that this missus is now actively working for the NKVD. The Russians call her the poet. Мы имеем, к сожалению, все основания полагать, что они работают на британскую разведку. Täytyyhän meidän nyt jumalauta tietää, kenen laskuun se nainen vakoi. Luuletko sinä, että valkoisessa Suomessa uskallettaisiin esittää Hella Wuolijoen näytelmä? Niskavuoren naiset. Miten tuommoinen roska voi menestyä? They want to know if you're a socialist. Minä en ymmärrä, mitä varten minun täytyy anoa armoa. Ja ennen kuin olisi rikollinen. Rakastatko sinä minua? Tai pystytkö ylipäätään rakastamaan ketään? Näkemiin näitä. Olkoon, jos minun on kuoltava tarpeettomana, mutta vakoilijana en kuole.